Mitä ne mahtoivat oudolle linnulle? Mitä ne mahtoivat Chilen porvarit? Opera murhaajat, pienet Hitlerit. Tappoivat tietysti Seijan armosta ylijäämävaraston hienolla aseella. Tappoivat palasen maailman sydäntä. Näyttivät keltaisen hyvän hampaan. Ottivat paikansa historiassa. Mitä ne luulivat saavuttavansa? Saivat otsaansa Kainin merkin. Vastaansa kaikkien kansojen vihan. Maailman vaatimman siis liikkeen. Saavuttavansa saivat otsaansa Kainin merkin, vastaansa kaikkien kansojen vihan.